Hi, hi, welcome back to the channel. So I'm back again with another Finnish comedy, and I'm so sure you guys are definitely gonna love this because the title already was super hilarious. I think this should be more like a love game show or something, I don't know. So if you're super excited, let's check this particular video out. Okay, theme is relationships. Parisuhteiden pyörteisiin. Hyvät naiset ja herrat, rapakymppi! Rapakymppi. So this is like a... Anyways. So this is like a love game show, right? Correct me if I'm wrong on the comment section. So I'm definitely gonna love it. So let's continue. Kenet, neiti ruotsalainen Oo tänään valitsee mukaansa. Hei hei. Hei. Mistä päin tulet? Ikaalisista. Oh. Oiku kiva, kun pääsit tulemaan. Ja tänään meillä on tarjolla täällä Raino. Hei, mistä päin tulet? Asemalta. Hyvä. Ja Reimo. Mä tulin autosta. Raimo. Hyvä. Ja sitten Raimo. No mä oon jo täällä valmiiksi. Oikein hienoa. Eiköhän lähdetä pelaamaan. Juu. Neiti, ensimmäinen kysymys, ole hyvä. Olen horoskooppimerkiltäni rapu. Mikä sinä olet? Raino. Kyllä. Mäkin on rapu. Reimo. Rapu mä oon. Ja Raimo. Mäkin on sitten rapu. Ja täällä rapakymppi jatkuu. Otetaan 7. kysymys, ole hyvä. Jos sinun olisi pakko valita, niin ketä filmitähtiä muistutat? Raino. Richard Kere. Jane Fonda. Ja Raina. No vaikka Tartsan. Vahvikasta väkeä siellä. No hiukan harrastuksista nyt kysymisen. Ja... The fact that they all had to pick a character in a movie. So the last one said Tanzan. Doesn't even look like Tanzan. Käyn itse usein kuntosalilla ja okay, haluaisinkin tietää, että paljonko sinä nostat penkiltä. No niin, Raino. No. 100 kiloa. Reimo. 200 kiloa. Oho. Ja Raimo. No vaikka 350. Täällä rapakympi jatkuu ja nyt kysymys numero 32, ole hyvä. Jos inhottava mies kaataa päälläni olutta ravintolassa, mitä tekisit? Raino, mitä tekisit, jos inhottava mies neidin päälle kaataisi olutta? Tapan. What would you do? Oh, kill it. Reimo. Mäkin tapan se. Raimo. No vaikka tapan se. Why are you answering the same thing? Neiti, ole hyvä. Seuraava kysymys. No. This is so funny. I just love the fact that they are all answering the same thing. But why? Why are they answering the same thing? I told someone, I said Finnish comedy, just something about Finnish comedy. They are literally hilarious and something one can easily relate to, kind of. Anyways, let's check this particular episode out. We should be asking intimate questions. So, yeah, let's check them. Kohtainen kysymys. Mikä on seksissä lempiasentosi? No niin. Ja nyt kuulkaa, herrat, vaihdetaan vastausjärjestystä. Ensin vastaa Raimo. Raimo. Kuule, kakko, mikä se on, kun mies on päällä? Tarkoitat varmaan lähetyssaarnaajia. Lähetyssaarnaajia. Ja sitten vastaa Reimo. Sama. Ja Raimo. Sama. Niin se kuule, neiti, ruotsalainen Oo. Tähän se huipentuu. Viimeinen kysymys. No niin. Millaisen mielikuvan olet saanut minusta ääneni perusteella? Okay. Vai sellaista? Raino? Iso tissi. Minua. Ja Reimo? Sama. Ja Raimo? No vaikka älykäs, iso perse ehkä. No niin, kuule, näin se menee nopeasti, on valinnan aika. En mä kyllä haluaisi valita näistä ketään.
she doesn't want to choose. Kaikki niin samanlaisia. They are all so similar. Kyllä, suomalaiset miehet on semmosia. Ja kun tähän leikkiin on lähdetty, niin kyllä nyt joku pitäisi ottaa tuota. No, jos mä otan sen, joka olisi Richard Giren näköinen. Se on Raina. Hei, ottaa selät ylös. Vaihtakaa paikkaa siellä. Ja nyt sitten, neiti, sanoppas, kuka se sinun valintasi on. No se on aivan varmasti reunimmainen herra. Eipäs ollutkaan, ja siellä meni Sikli. Oi. Kahdesta vielä, ole hyvä. Hän. Raimo ei ollut, ja meni laminaattiparketti. Mutta eihän se voi hänkään olla. Kyllä, siinä on Raina keskellä. Oi, oi, noin löytyy. Lattialämmitys! Imagine how shocking it is. This was so funny. I love this kind of game show though. I love it because I just feel like they are all funny. Imagine answering the same thing. Of course the lady will be so confused to pick who she wants because they all literally have the same question. This was a perfect hilarious game show. I don't know, is this how game shows are being done in Finland like back then? Let me know in the comment section. This particular sketch is so hilarious. Like, I totally love how they were all answering the same thing and they got the lady so confused that she doesn't really know who to pick. She had to just pick because that's compulsory, you know. This was so funny. I literally enjoyed every bit of it. Let me know your thoughts on the comment section. I'll see you guys in my next video. Bye.